niin helvetin Moro. laski. Älä mokaa tätä nyt taas. Mitä? No mene vittuusi. En mä mahdu sinne, kun mä oon tullut sieltä. Mitä sä meinaat? Ei mitään. Hei, pane Pini. netissä. Pini! Joo. Mä heitän sun Masti, niin otaks mun puheaika? Jaa, Johanna Tukiainen. Ei, kun mä soitin äsken 7. Ja mihin vittu mä soitin? 0202. Et nyt Johanna Tukiainen on parvekkeella kun paraisen. Ei kun vittu, mitä se on? Ei kun se on tuolla... Mitä se nyt onkaan? No sä sanoit, että sä oot Turussa. No niin. No niinhän se on. En mä tiedä. Joo, niin mä otan yhteyden Johanna Tukiainen. Pini! Jaa.